Tuukka tässä Hursasta, moi. Mä tein tämmöisen aurinkokellon ja nyt mä näytän teille, että miten voitte tehdä helposti samanlaisen. Tarvikkeet on pahvi, pakset, tikku, harppi, kulmaviivain ja tussi. Ja teippi tai liima meinas unohtuu. Aloitetaan piirtämällä tähän pahviin se pyöree aurinkokellon kellotaulu. No nyt tämä yleisajatushan on, että tuohon isketään sitten ketti meidän osoitin, mutta mä leikkaan sen tuosta lyhyemmäksi. Ja tähän tehdään kellotaulu. Ja sitten vaan nämä kallistukset pitää saada oikein. Mä leikkaan tästä vähän tämmöisen siistimmän muotoisen. Sitten tämän kellotauluun jaetaan 24 tunnin jaolla tasaiset tuntivälit. Kellotaulu on valmis. Seuraavaksi laitetaan siihen tikku. Ja nyt aurinkokellossa tämän osoittin tikun idean se, että tämä on maapallon akselin suunta. Eli tälle ei vinossa. Ja se on vinossa sen mukaan, millä paikkakunnalla on. Eli kunkin paikan leveyspiiri vastaa sitä, kuinka paljon se pitää olla kallistunut se osoitintikku. Leveyspiirit menee näin päin kartalla ja pituuspiirit näin päin. Ja oman paikan leveys- ja pituuspiirin, eli koordinaattien selvittäminen, onkin semmoinen salapoliisitehtävä, missä kaikki keinot on sallittuja. Kännykkä, kartat, internet, mitä vaan. Mä oon Tursan toimistolla Helsingissä, niin jotta mä saisin tämän maapallon akselin suuntaisesti, niin sen pitää olla 60 asteen kulmassa. Tasavälisen kellotaulun kanssa se tapahtuu näin. Pannaan tämä osoitintikku tohon, niin että se on kohti suorassa tähän kellotauluun nähden. Ja ruvetaan kallistaa tätä kellotaulua. Ja oikean kallistuksen saamiseksi käytetään tätä kulmaviivainta. Koska mä teen tätä kelloa Helsinkiin, eli 60 leveyspiirille. Ja mä haluan saada tämän 60 asteen kulmaan tämän mun osoitin tikun. Niin mun pitää tehdä tänne alle semmoset jalat, jotka laittaa tämän 30 asteen kulmaan tämän kellotaulun. Ja riippuen sitten omasta leveyspiiristä, jos on vaikka Utsjoella, ja haluan saada tämän 70 asteen kulmaan, niin tänne pitää tehdä 20 asteen kulmassa olevat jalat. Mä piirsin tästä kaavakuvan. Nämä kallistukset on siis Helsinkiä 60 leveyspiiriä varten. Näin. Mä leikkasin 2 30 asteen kulmassa olevaa jalkaa. Tähän arkkeellon mallikappaleeseen mä kiinnitän nämä jalat teipillä, mutta ne voi laittaa liimalla tai jollain muullakin pysyvämmin. Noin, nyt mulla on 30 asteen kulmassa olevat jalat. Ja tässä vaiheessa on hyvä tehdä myös ne numerot siihen kellotauluun. Ne olisi voinut tehdä aikaisemminkin, mutta nyt meillä on hyvä kohta katsoa, että miten ne tulee oikeisiin kohtiin. Nimittäin tänne ylös, täältä alkaa se numero 24. Ja sitten siitä mennään niin, että tänne jatkuu, ja 12 on täällä alareunassa. Ja niin kuin mä merkinnyt tänne ilmansuunnat, niin tämä alareuna tulee pohjoiseen ja yläreuna sitten etelään, kohta otan sekin. Mutta tällä lailla ne numerot sinne taulu. Ja voi tehdä tarkemmankin jaottelun vielä, puolet tunnit tai 10 minuutit ja silleen. Sitten vaan katsotaan, että miten tämä toimii. Elikkä astetaan tämä ilmansuuntien mukaan tämä yläreuna osoittaa kohti etelää ja tämä alareuna osoittaa kohti pohjoista. Ja sitten silloin tämä tikku, tuohon tulee varjo, joka näyttää sen paikallisen aurinkoajan. Mä laitan tämän tuohon ikkunalaudalle vielä, niin nähdään paremmin. Nyt aurinkokello on asetettu ilmansuuntien mukaisesti ja osoitin tikun varjo näyttää meille sen aurinkokellon ajan, eli paikallisen aurinkoajan.
Ja seuraavaksi pitää vielä selvittää, että miten tämä aurinkokellon paikallisaika muutetaan Suomen viralliseksi kellonajaksi. Siihen pitää nimittäin tehdä muutamia korjauksia, koska se paikallinen aurinkoaika ei ole ihan sama kuin se Suomen virallinen aika, mikä näkyy kännykässä tai kellossa. Eli ensimmäinen korjaus on pituuspiirikorjaus. Meidän pitää siis tietää, millä pituuspiirillä me ollaan. Ja esimerkiksi Helsinki on 25. pituuspiirillä. Ja Suomen virallinen aika on 30. pituuspiirillä. Yksi aste eroa tekee aina +4 minuuttia. Eli Helsinkiä varten pitää lisätä 5 × 4 minuuttia, eli +20 minuuttia aurinkokellon näyttämään aikaan. Toinen korjaus on ajantasauskorjaus, koska maapallo ei liiku ihan tasaisesti radalla. Siksi pitää välillä lisätä vähän minuutteja ja välillä vähän vähentää minuutteja siitä aurinkokellon kellonajasta. Ja ne tehdään tämän taulukon mukaisesti. Eli esimerkiksi helmikuun puolivälissä lisätään 14 minuuttia siihen aurinkokellon aikaan, tai kesäkuun puolivälissä vähennetään 1 minuutti siitä aurinkokellon ajasta. Ja kolmanneksi katsotaan vielä, että onko talviaika vai kesäaika. Jos on kesäaika, niin lisätään 1 tunti siihen aurinkokellon näyttämään aikaan. Näillä kolmella korjauksella me saadaan se oikea kellonaika selville aurinkokellon avulla. Siinä se